Okei, ja tässä on sitten viimeinen paksukainen, eli tämä kaikista jytiköin, eli kimalaispentu. Niin, pikku kimalainen muistuttaa kovasti isoisänsä Elmeriä ja vähän myöskin tietysti isänsä, koska pentujen isä on hyvin paljon Elmerin näköinen. Okei, kimalainen. Kimalainen on ollut oikein semmoinen jäntevä pentu, mutta se on nyt vähän ruvennut laiskistumaan. Painoa on tullut sen verran paljon, että ei jaksa oikein liikkua. Mieluummin olla ruokalevolla. Kimalainenkin just äsken sai maitoa. Siinähän nyt kyllä poseeraisi kuvaa varten hyvin. Äsken ei onnistunut oikein kuvat. Kimalainen vaan halusi haukotella.